Oletko musiikin tekijä ja kiinnostunut kansainvälistymisestä? Pysyykö kitara tai kynä kädessä ja onko sulla palo isolle stageille maailmalle, mutta et tiedä ihan vielä, että mistä kannattaisi aloittaa? Tämä TE-live-lähetys on ensimmäinen osa Musiikin tekijä, haluatko kansainvälistyä -sarjaa, missä tullaan kertomaan käytännönläheisesti mahdollisuuksista, joista voit inspiroitua. Tässä lähetyksessä kuulet Music Finlandin vientipäällikkö Katariina Sorsan mietteitä siitä, mitä mahdollisuuksia musiikkivienti tarjoaa. Esittelemme case-esimerkkinä musiikkialan tapahtuman Tallinn Music Weekin, missä käytiin haastattelemassa musiikkialan asiantuntijoita. Lähetyksessä annetaan keskeinen puheenvuoro kansainvälistymistä jo tekeville musiikintekijöille ja voit lähettää heille myös kysymyksiä chattiin, niin käydään läpi sitten niitä tämän haastattelun jälkeen. Ja mukana ovat Eeppi Ursin Yhdysvalloista, Joona Nuutinen Suomesta ja Andrea Brosio Italiasta. Kansainvälistyminen vaatii ripauksen rohkeutta. Niin mitä sanot? Lähdetkö kokeilemaan siipiä maailmalle ja sen myötä hankkimaan mahdollisuuksia työllistymiseen musiikin saralla? Ja ensimmäisenä me saadaan vieraaksi tänne vientipäällikkö Katariina Sorsa Music Finlandista mukaan. Tervetuloa TE-liveen. Kiitos. Sä toimit vientipäällikkönä Music Finlandilla ja oot juuri käynyt Nashvillessä Music Biz-tapahtumassa, niin kerrotko vähän sieltä kuulumisia ja mitä sitten sun tavallisesti toimenkuvaan kuuluu? Joo, tosiaan Music Finland on järjestö, jonka tehtävänä on olla suomalaisen musiikkialan kumppani kansainvälistymisen kaikissa eri vaiheissa. Ja me tehdään sitä esimerkiksi näiden erilaisten hankkeiden kautta. Ja viime viikolla tosiaan me vietiin ryhmä musiikkikustantajia ja management-yhtiöitä tuonne Music Biz-konferenssiin verkostoitumaan. Ja siellä oli sen konferenssiohjelman ohessa sitten sellaisen paikallisen koordinaattorin järjestämiä omia tapaamisia, minkä kautta saatiin vielä enemmän siitä tapahtumasta irti. Ja mun toimenkuva kuuluu esim. Just tällaisten projektien järjestelyt ja mun pääasiallinen asiakasryhmä on musiikin tekijät, musiikkikustantajat sekä elokuva- ja mediasäveltäjät. Heille järjestetään paljon myös esimerkiksi biisileirejä. Ja nämä kansainväliset kontaktit ja verkostot on nimenomaan mun työn ytimessä. Ja sitä työtä tehdään paljon myös toisinpäin. Eli me tuodaan myös kansainvälisiä musiikkialan ammattilaisia tänne Suomeen, muun muassa esimerkiksi näille biisileireille tai festivaaleille tai muihin tapahtumiin, esimerkiksi musiikki- ja mediaan Tampereelle. No, miltä sitten suomalainen musiikkivienti näyttää vuonna 2022? No Music Finland tuottaa myös paljon tällaista toimialatietoa ja ihan vastikään julkaistu tällainen musiikkialan barometritutkimus, jonka mukaan musiikkialalla olevilla toimijoilla on vahva usko kasvuun ja vahvempaa tulevaisuuteen. Tietysti näiden koronavuosien jälkeen musiikkialalla ei mene ihan niin vahvasti kuin hetki sitten, mutta etenkin live-alan kasvuun uskotaan kansainvälisesti sekä kotimaassa edelleen tosi vahvasti ja sen lisäksi esimerkiksi musiikin synkronoinnissa eli siinä musiikin liittämisessä AV-tuotteisiin nähdään paljon mahdollisuuksia ja myös oma henkilökohtainen usko kyllä on isosti biisiviennissä ja suomalaisten musiikin tekijöiden mahdollisuuksissa kansainvälisesti. Ja sitten tietysti niin kuin äänitevienti ja koko äänitemarkkina globaalisti kasvaa. Mutta suomalaisella musiikkiviennillä on paljon erilaisia menestystarinoita niin kuin eri kentiltä, nimenomaan vaikka tuosta mainekkaasta klassisen ja nykymusiikin kentästä, kapellimestareista sitten metallimusiikkiin. Maailman isoimpia metallibändejä on suomalaisia. Ja sitten myös popmusiikin alagenreissä, kuten elektronisessa musiikissa tai kansanmusiikissa on paljon sellaisia uraa uurtavia artisteja ja tekijöitä ja sellaiseen monimuotoisuuteen ja monenlaisiin menestystarinoihin me halutaan panostaa. No, miten sitten neuvoisit kansainvälistä uraa aloittavia musiikin tekijöitä? No, me puhutaan usein sellaisesta valmiin ja kansainvälisesti kilpailukykyisen tuotteen tärkeydestä ja sen kansainvälisen uran korkeista edellytyksistä, mutta mä haluaisin korostaa kyllä vielä enemmän semmoista orgaanista kansainvälistymistä ja kansainvälistymistä, mikä voi tapahtua ihan missä tahansa uravaiheessa. Ihan niin kuin sieltä
omista harrastuksista ja vaikka opiskeluista lähtien, että kun ura on kansainvälisellä pohjalla jo lähtökohtaisesti, niin myös sitten se kansainvälisten kumppaneiden ja sen tiimin löytäminen on sitten myös helpompaa silloin, kun se on ajankohtaista. Ja tämä voi tosiaan tarkoittaa esimerkiksi just silloin opiskelijana vaihto-opiskelijaksi lähtemistä tai kokonaan ulkomailla opiskelemista, tai sitä, että artistina hakeutuu luovaan yhteistyöhön sit kansainvälisten musiikin tekijöiden tai vaikka tällaisten featuring artist-yhteistyöiden kanssa. Ja niin kuin tällaisten musiikillisten hengenheimolaisten löytäminen ihan mistä tahansa maailmankolkasta on nykyään niin paljon helpompaa ja myös kustannustehokkaampaa kaiken etäelämän ja yhteyksien ansiosta ja erilaisten yhteisöiden, mitä löytyy netistä ja peleistä ja niin edelleen. No, minkälaisia vaihtoehtoja on sitten tarjolla musiikin tekijöille sen kansainvälisen uran kehittämisessä? No, tässä kohtaa ehkä haluaisin nostaa esille sen, että musiikkialalla ja musiikin tekijöillä on tarjolla paljon niin semmoisia näkymättömämpiä rooleja. Monesti nähdään niin kuin ensimmäiseksi, että se artistius. Mutta musiikin tekijänä voi erikoistua vaikka minkälaisiin erilaisiin asioihin, ja itse asiassa se erikoistuminen on monesti just edellytys myös sille kansainväliselle menestykselle, ja se on osa sitä tekijän brändäytymistä. Eli just se, että tekijän ei tarvitse olla itse artisti aina, vaan uran voi tehdä myös kokonaan kirjoittamalla biisejä ihan muille, tai vaikka ihan muusikkona, mikä sitten välttämättä ei sisällä biisin kirjoitusta edes. Ja sitten jos musiikin tuotantoasiat kiinnostaa, niin tuotannossakin on paljon eri osa-alueita, niin kuin miksaus ja masterointi, joihin voi erikoistua, tai tuottajanakin voi olla erityisen hyvä esimerkiksi nimenomaan laulutuotannossa, tai sitten tehdä vaan biisien niin kuin rakennuspalikoita, niin kuin biittejä ja luuppeja. Ja sitten vielä se, että maailmalla on hirmu paljon erilaisia musiikillisia maailmoja noiden genrejen lisäksi, missä on niin kuin, tekijöillä paljon mahdollisuuksia, niin kuin esimerkiksi K-pop, joka on maailmanlaajuisesti valtavaa nykyään, tai suurta kasvua tekevää Kiinan markkina, jossa myös sillä popmusiikilla on ihan omanlaisensa raamit. Eli sanoisin, että vaan ihan täysiä sitä oman mielenkiinnon kohdetta kohti. No, minkälaisia sitten palveluita Music Finland tarjoaa musiikin tekijöille ja kenelle ne on tarkoitettu? No, niin kuin tosiaan mainitsin, niin meillä on palveluita musiikin veille kaikissa siinä kansainvälistymisen vaiheissa, mutta alkuvaiheessa mä haluaisin korostaa noita meidän toimiala- ja markkinatietoa, mitä löytyy meidän sivuilta. Siellä on tällainen kansainvälistymisen opas, mistä voi käydä lukemassa ja katsomassa videoita, vinkkejä toisilta musiikin viejiltä. Meillä on paljon tällaisia osaamisen kasvattamiseen keskittyviä webinaareja, joita myös löytyy niitä jo pidettyjä sieltä meidän nettisivuilta ja infotunteja. Meillä on tulossa esimerkiksi tietoa Brasilian musiikkimarkkinasta ja menneitä on esimerkiksi Kiinan markkinasta ja artistin itsemarkkinoinnista, sanotusten tekemisestä englanniksi. Ja syksyllä on tulossa esimerkiksi erilaisista levytyssopimusmalleista webinaari. Ja Music Finlandilla on myös tämä Top 20 Future Hitmakers intensiivikurssi, joka on yhteistyössä muiden musiikkialan järjestöjen kanssa, ja se on tosi hyvä alusta nuorille musiikin tekijöille päästä alkuurallaan ja verkostoituu muiden tekijöiden ja ammattilaisten kanssa. Eli sieltä löytyy niin kuin ihan sieltä alusta saakka, että vähän eri vaiheessa, miten onkaan siellä ura menossa, niin pääsee sitten. Kyllä joo, sitten myöhemmässä vaiheessa esimerkiksi erilaisia tukimalleja kansainvälistymiseen tehtäviin investointeihin, niin kuin esimerkiksi siinä vaiheessa, kun lähdetään sit artistina kiertämään maailmalle tai muuta. Ja nämä edellä mainitut tämmöiset vientimatkat, missä sitten ammattilaisille tarjotaan mahdollisuuksia verkostoitua kansainvälisesti. No sitten onko muita tahoja, kehen sä suosittelet olemaan yhteydessä? No esimerkiksi musiikin tekijöillä nyt yksi tärkeä ammattijärjestö on Musiikin tekijät ry,
Ja sitten tietysti muusikkojen liitto sitten niin kuin esittäjäpuolella, niin ne on hyviä yhteisöjä, ammattiyhteisöjä Suomessa, mistä voi saada tietoa ja apua. No, miksi musiikkivienti sun mielestä kannattaa ja kenelle suosittelet sitä? No kansainvälistyminen kannattaa kaikille, ketkä tykkää ja voi unelmoida isosti ja näkee mahdollisuuksia myös meidän rajojen ulkopuolella. Ja mä todellakin kannustan kaikkia lahjakkaita tekijöitä täällä Suomessa unelmoimaan isosti ja oikeasti elämään sitä kansainvälistä elämää siellä netissä ja livenä, koska se unelma voi olla sen Ruisrockin rantalavan sijaan tai lisäksi esimerkiksi Coachella tai joku Indonesian suurin festivaali tai ihan mitä vaan. Tai sitten se voi olla myös muunlainen, esimerkiksi oman sen musiikillisen idolin huomioimaksi tuleminen tai yhteistyön tekeminen tai mitä tahansa. No, kehen kannattaa teillä olla yhteydessä, kun haluaa vähän lisätietoa? No, meillä on eri asiantuntijat eri genreille ja alan osioille. Et mä esimerkiksi hoidan just musiikin tekijöiden ja musiikkikustantajien, elokuva- ja mediasäveltäjien asioita. Ja sitten jos on tekijä jossain tietyssä genressä, kuten vaikka maailmanmusiikki, niin sit siellä on eri asiantuntijat. Meidän nettisivuilta löytyy meidän kaikkien yhteystiedot. Ja jos ei tiedä, kehen suoranaisesti meistä ottaa yhteyttä, niin sitten meillä on siellä myös yleinen puhelinnumero ja info@musicfinland.fi sähköposti, josta sitten kun kerrot asiasi, niin se löytää perille sit oikealle asiantuntijalle. Hei, kiitos oikein paljon Katariina tässä vaiheessa on haastattelusta ja me nähdään sua sitten tuolla chatin puolella myöhemmin, niin nyt voit jo lähettää Katariinalle hyviä kysymyksiä. Ja seuraavaksi mennään katsomaan sitten Tallinn Music Weekin perustajan ja johtajan Helen Sildnan terveiset videon välityksellä. I'm Helen Sildna, the founder and the head of Tallinn Music Week Festival. Tallinn Music Week's core mission is to create opportunities for talent and musicians. When we started, the core idea was to start promoting Estonian talent abroad and bring it more opportunities for exports as well. As the festival developed, we became quite fast regional as well, so we started welcoming artists from the Baltics and Nordic markets. So this has never changed. We have 180 artists from 30 different countries. This year we received, for example, 1,500 applications, so the competition for programming is quite high. Our program is put together by a committee of program curators. We take it very seriously. We want to include all the musical genres, from the classical music, choir music to folk, jazz, metal, everything. That means we have to first have an expert committee who is able to look into different genres. You know, the same person never knows choir music and hip hop in the same depth. But I think the first criteria is uniqueness. And even though we're a talent music industry event, our first parameter is great music. And then, as we are an export platform as well, of course, we look into a potential ability for an artist to collaborate. So it kind of really helps if they have some kind of management structure around them, but it has never been something that would stop us to book a fantastic, interesting artist. Finns have been very good at teaching us how to do that in Estonia as well. We've learned a lot from the Finnish music industry. In general, 3 tips. I think number 1 is just focus on your music. Just make sure that your core offering to people is brilliant music, and being just really confident in doing what you feel is right, not trying to copy anybody from UK or anybody from US. I think it goes for both Estonian and Finnish artists. I think finding your own voice and uniqueness is the core. The second thing is just constantly being at the lookout of developing new relationships and networks. It's a people's business. You know, if you're really introverted, it's better that you kind of find a team who can do the work of kind of building networks for you. Even though music travels on social media platforms and digitally as well, still it helps quite a lot
if you work with the people. And events like Tallinn Music Week or Musiikki ja Meedia in Tampere are aimed at precisely that they would help young artists to develop their kind of human networks. In the end, you start collaborating with the people you know, who you trust, and who you feel are professional enough to work with. So good relationships within the industry is always a great help. Everybody's welcome. Tallinn Music Week 2023 is waiting. Yes. Ja otetaan sitten meidän ensimmäinen artistivieras mukaan lähetykseen, eli lämpimästi tervetuloa mukaan Eeppi Ursin. Kiitos paljon. Ja siis tosi kiva, että sä pääsit mukaan, kun siellä Nykissä on aika aikainen aamu. Täällä on, onneksi mä oon tullut just pari päivää sitten Suomesta, niin mä oon vielä vähän Suomen ajassa. Hienoa. Joo. No Eeppi, sä oot tehnyt pitempään jo musiikkiuraa täällä Suomessa, saavuttanut myös menestystä, niin kerro, että mistä tää lähti tää kiinnostus musiikkivientiin? Ja miten sä oot päätynyt New Yorkiin ja miten siellä menee? Kyllä mä oikeastaan voisin sanoa, että niin kauan kun mä oon tehnyt musiikkia, niin mä oon ajatellut, että mä haluan tehdä sitä kansainvälisesti ja se kuuluu kaikille ja toivon saavuttavani mahdollisimman suurta yleisöä, niin kuin varmaan suurin osa musiikin tekijöistä toivoo. Ja mä oon kirjoittanut kuitenkin englanninkielistä musaa jo kauan ja mun oma musa pohjaa niin kuin amerikkalaiseen jazz- ja singer-songwriter-perinteeseen, niin se on ollut jotenkin luonteva sitten jatkuma tulla tänne Yhdysvaltoihin, ja se unelma lähti mulla jo tosi kauan sitten, kun mä kävin New Yorkissa ensimmäistä kertaa joskus melkein 20 vuotta sitten. Et silloin mä niin kuin ajattelin, että vitsi, jos joku päivä vielä pääsisi tänne elämään ja asumaan ja tekemään töitä. Ja sitten siinä vuodet vieri ja tein Suomessa kaikenlaista musiikkiuraa. Ja sitten oikeastaan vasta tuossa 5 vuotta sitten mä päätin, että se on niin kuin nyt tai ei koskaan, että mä en ole enää kuitenkaan 20-vuotias. Niin sitten rupesin järjestämään tätä viisumiasiaa, joka tietysti on Yhdysvalloissa, jos haluaa asua, niin täytyy olla viisumit kunnossa. Niin silloin sitten aloitin hakemuksen ja 2 vuotta sitten muutin New Yorkiin. Ja miten siellä kaikki nyt tällä hetkellä, tiedän, että sä kierrät Yhdysvaltoihin, niin kerro siitä vähän lisää. Joo, no mä oon täällä nyt sitten verkostoitunut kovasti ja mulla on tosiaan nyt, mä oon tämmöisen Finlandia Foundation Nationalin, joka on siis tämmöinen koko Yhdysvaltojen kattava suomalaisen kulttuurin etujärjestö, iso organisaatio, niin he joka vuosi valitsee tämmöisen vuoden esiintyjän, Performer of the Year. Niin mä oon nyt sitten tänä vuonna se, ja se tarkoittaa sitä, että mä pääsen kiertämään ympäri Yhdysvaltoja esiintymään eri osavaltioissa, että mulla on niin kuin se USA-rundi nyt tällä hetkellä just käynnissä. Et se on ollut itse asiassa ihan mielettömän hieno juttu kyllä, pääsee matkustamaan ja tapaamaan uusia kuulijoita ympäri USAta. Tämä on kyllä niin mahtava kuulla, mutta kerrotko vielä, kun mainitsit, että siellä teet sitä verkostoitumista, niin onko se kuinka helppoa sitä on tehdä? No siis tavallaan tämä kaupunki jotenkin elää siitä verkostoitumisesta ja koko ajan tapaillaan ihmisiä ja käydään tapahtumissa ja jaellaan käyntikortteja ja täällä todella edelleenkin siis jaetaan ihan fyysisiä käyntikortteja ja seuraillaan toisia somessa ja tehdään yhteistyötä niin kuin tosi matalalla kynnyksellä, että se on kyllä kaiken A ja O se verkostoituminen ja mähän on niin kuin enemmänkin saanut tukea just kollegoilta, jotka on täällä. En ole ensimmäinen suomalainen muusikko toki, joka muuttaa New Yorkiin, niin tosi paljon saanut niin kuin tukea sille, että on kysellyt ihmisiltä, että miten sä oot tehnyt ja miten kannattaa edetä. Ja kyllä se verkostoituminen, totta kai se on niin kuin rankkaa ja se vie energiaa ja se on kuluttavaa, mutta sitä on vaan pakko tehdä ja se johtaa aina johonkin jossain vaiheessa. No minkälaista sitten tukea ylipäätään oot saanut artistina? No toki mä oon saanut apurahoja jatkuvasti. En mä niin kuin varsinaisesti tähän musiikkivientiin ole hirveästi saanut. Olen saanut 1 reissustipendin, juurikin mistä Katariina mainitsi äsken, niin Suomen musiikin tekijät ry-järjestöstä. Sieltä on saanut reissustipendin, mutta sitten muuten on saanut ihan tämmöisiä niin kuin taiteelliseen työskentelyyn apurahoja
esimerkiksi musiikin edistämissäätiöstä, Suomen musiikin tekijöiden rahastosta, Taikesta, eli Taiteen edistämiskeskuksesta. Tämmöisistä ihan tyypillisistä, mistä taiteilijat hakee taiteelliseen työskentelyyn apurahaa. No, mikä sulle on se paras juttu siinä musaviennissä ja toisaalta onko jotain haasteita siellä ja sitten jos on, niin miten ne oikein selätetään? No parasta on se, että mulla on aina ollut niin kuin haaveena se, tai tavoitteena elämässä se, että mä haluan asua jossain muualla kuin siellä tutuissa turvallisissa ympäristöissä. Että mä koen, että New Yorkin kaltainen kaupunki, se kasvattaa ihmistä ja samalla tietysti kasvattaa mua sitten musiikin tekijänä ja taiteilijana. Että se on selkeästi semmoinen mun niin kuin tärkein asia, että mä olen ja elän jossain muussa paikassa kuin siellä tutussa ympäristössä ja opettelen uusia asioita. Ja New Yorkhan on siihen ihan mieletön mahdollisuus, koska täällä on kaikki maailman kulttuurit ja uskonnot ja kielet, niin täällä ei voi muuta kuin jotenkin niin kuin kasvattaa ja kouluttaa ihmistä. Että se on mulle ollut aina se niin kuin tärkein asia tässä viennissä. Ja haasteita totta kai siis, tämä nyt on yhtä haastetta tämä elämä New Yorkissa helposti, mutta haasteet on tarkoitettu selätettäviksi ja ei siinä muuta kuin tulta päin. Just näin. Kyllä. Ja me kuullaan, kiitos Eeppi tästä haastattelusta jo tähän mennessä, ja me kuullaan sitten Eeppiä tämän lähetyksen oikeastaan jälkeen siellä chat-osiossa. Eli lähettäkää nyt heti jo niitä hyviä kysymyksiä Eepille. Ja mennään katsomaan seuraavaksi lisää sieltä Tallinn Music Weekiltä kuulumisia. Hello, can I interview a bit, like you guys? Well, I'm from Brazil, and I just performed yesterday. Oh! My artist name is Young Vinsk. Yes. I rap. Yeah, it was cool. It was my first appearance in a festival, so very exciting. My name is Yogiv. Some people call me Yogi. I'm from Israel. Songwriting, production, arrangement of songs. Yes. Working with artists and learning about the industry in the Baltics and the rest. My name is Thomas. I own a company called Made in Baltics. We are actually kind of a joint venture company with Sony Music Finland. I manage an Estonian band, Everton the Two Dragons. Mä oon Sohvi Sirkesalo Tampereen ammattikorkeakoulusta ja sieltä erityisesti mediayksiköstä. Wow, it was my first conference. I was just in a presentation there about radio with like some experts, and I was not bored 1 second. I was like, wow, cool. The whole time. I came not really knowing what to expect. I just knew that I can make some connections. Gotta put myself out there and, talk. Networking, meeting new people. That's what I'm doing here. Have you already met good contacts that you think that... Managers, publishers, artists. I just had the presentation. After the presentation, I was like, oh, okay, well, I know what that person does. And then I talked to him, got some more knowledge of what to do and how to approach people. Yeah. I'll definitely be trying some things this week. I just want to be here all day, kind of, and keep meeting people. No ensinnäkin siis ykkösjuttuhan on näinä aikoina verkostoituminen. Ja täällä on luotu siihen monia niin kuin erilaisia erikoistapahtumia. Että täällä on tällaista speed meeting-tyyppistä ja muuta kaikkea. Ja täällä on niin kuin erityisen hyvin edustettuna totta kai niin kuin Baltian musiikkimarkkinat, mutta myöskin muualta Euroopasta täällä on väkeä. Ja sitten ylipäätään mun mielestä jokaisen musiikkibisneksessä töissä olevan tai sinne haluavan pitää tietää, mitkä on niin kuin tämän hetken trendejä. Täällä puhutaan niin kuin tästä kaikenlaista turvallisuudesta, vihreästä siirtymästä ja tämän kaltaisista asioista, mitä yleisö tällä hetkellä haluaa, mikä on tapahtumien tulevaisuus nyt tässä niin kuin koronan jälkeisessä tilanteessa. Kaikkea. Täällä saa niin kuin semmoisen ajankohtaiskatsauksen kaikkeen, mitä alalla olevan on syytä tietää, koska sieltä saattaa tulla jotain ideoita siihen, että okei, mäpäs tutustun tohon ihmiseen tai erikoistun tohon tai tohon juttuun, joka sitten avaa niitä työllistymismahdollisuuksia ihan eri tavalla. Sen lisäksi, että täällä on tämä konferenssi ja tärkeitä aiheita, niin täällä on ihan loistavat iltaohjelmat ja uskomattomia bändejä. Täällä on myös hyviä suomalaisia orkestereita esiintyy. Because what I was doing, it's hard to market yourself on your own. You're there on the social media, but then you're using Instagram, for example, where you have, let's say, 1,000, 3,000, 5,000, and once you post something, maybe like 5% of those people are gonna see it. True. So I think it's really the connections and make
for example, conference. So I'm sure some people are not using the benefit of being here. If you're going for the international crowds, it's very rare that your local language will do it. So it's usually English or maybe Spanish. You have to know how to say important and authentic things in this language, because that's what matters. Good melodies and good authentic communication in the songs. That's what everybody likes to hear. And music is just about it. It's about a good song. And I think that artists need to also think about this as in a business way, not just arts. Writing, exceptional music, being super creative is definitely a key thing. Build good relationships with your fan base. Take care of your existing fans. Create exciting experiences. Share the process of writing music. Just engage with people and don't only kind of worry about trying to reach big masses and big Spotify playlists. And of course, communicate with people, network, get in touch, not kind of hustling everyone, but pleasantly just create new connections, come to events like Tallinn Music Week, Music and Media in Finland, Eurosonic, and you don't need to immediately go to these events with big expectations and hopes. Just take a few years, go to these events, look around, get to know people, just have a look how things are being done. And then come back home, analyze, and then kind of come up with your plan how to conquer the world. If people type in madeinbaltics.eu, they can connect with us. I mean, we're always open to to have a dialogue, speak to people, and I think this is what it's all about. It's connecting to people. Ja me saadaan mukaan seuraava artistivieras Joona Nuutinen. Lämpimästi tervetuloa mukaan T-Liveen. Kiitos. Sä ootkin siellä, nyt saat ekaksi kertoa, että missä sä oikein oot. Sä oot mielenkiintoisessa paikassa. Joo, mä rakensin tämmöisen mobiilistudion itselleni, että voin lähteä sitten viemään musiikkiuraa ulkomaille. Ja tää on siis aurinkopaneelilla varustettu tämmöinen paikka, eli pakettiauto, jolla mä voin sitten matkustaa ulkomaille ja viettää siellä niin paljon aikaa kuin tarvii. Ihan huikeeta. Nyt mennään ensin tuohon, äsken oli Tallinn Music Weekin noita kuulumisia, sä oot itsekin käynyt siellä Tallinn Music Weekillä muutamankin kerran, ja sitten siellä mainostettiin sitä, että kannattaa tulla paikan päälle, niin mikä sun mielestä on tällaisten tapahtumien paras anti? Joo, no siis todellakin kannattaa mennä paikan päälle, ja sitten kannattaa tsekkailla sitä, että mistä siellä puhutaan, ja mennä sinne semmoisen tapahtumaan, joka vetää niitä yhteistyökumppaneita, joita haluaa itse tavata. Et nyt korona-aikana oli hirveästi näitä webinaareja ja muuta, niin mä huomasin sen, että vaikka siellä tapasi paljon ihmisiä, niin ei se samalla tavalla johtanut mihinkään, koska siinä ei synny semmoista luottamusta, joka sitten taas live-kohtaamisesta paremmin syntyy, niin sen takia kyllä suosittelen menemään paikan päälle, koska ihmiset tekee yhteistyötä niiden tyyppien kanssa, jotka ne tuntee ja johon ne luottaa, niin sitä luottamusta on vähän hankalampi siitä niin kuin web-kameran välityksellä luoda. Siihen tarvitaan enemmän aikaa ja vähän enemmän systemaattista niin kuin toistuvia kohtaamisia, että siitä tulee mitään. Niin sen takia kyllä kannattaa mennä paikan päälle. No, sä itse panostat vahvaan markkinointiin ja seuraat tarkasti analytiikkaa, niin kerro tästä vähän lisää, että mitä sä oot oikein käytännössä tehnyt ja mihin sun mielestä sitten kannattaa tässä musiikkiviennissä erityisesti keskittyä? No mä oon tehnyt siis paljon mainoskampanjoita oman musiikin markkinoinniksi ja muun muassa YouTubessa mulla on jatkuvasti kampikset käynnissä ja sitten se mitä mä oon siitä oppinut on se, että mä tiedän, että missä se mun niin kuin hyvin innokas yleisö on, että mihinkä se sijoittuu. Mulla se on niin kuin Etelä-Amerikan maastoissa aika paljon ja sitten mä tiedän, että mitkä biisit menestyy ja sitten minkälainen musa on niin kuin kiinnostavampaa. Että siinä on, mä saan tosi paljon enemmän dataa kuin mistään niin kuin Spotify-soitoista niin kuin suoraan. Et ensinnäkin YouTube on niin kuin silleen alustana kaikista paras, koska se antaa kaikista eniten dataa siitä, että
mitä siellä tapahtuu ja mitkä videot linkittää toisiinsa ja tavallaan niin kuin näkee sitä niin kuin ekosysteemiä sit myöskin laajemmalti. Mutta se markkinatutkimus on se, mitä siitä mulle on ollut hyötyä, että mä tiedän, että mihinkä se asemoituu, se musiikki, missä sitä kuunnellaan ja kenelle se on ja mitkä biisit toimii parhaiten. Mä haluaisin kysyä myös verkostoitumisesta myös sulta, koska mä tiedän, että tätä olet myös paljon tehnyt. Niin kerro vähän lisää, koska sulla on myös joku oma projekti myös tähän liittyen, niin avappas tätä vähän. Joo, no korona-aikaan, kun ei päässyt mihinkään tapaamaan ihmisiä, niin mä aloin järjestää tämmöistä Music Business Networking Event nimistä tapahtumaa, joka on juurikin sitä, eli verkostoitumistapahtuma musiikkialan ihmisille. Se on tämmöinen kuukausittainen kokoontuminen, ihan siis kaikille avoin tapahtuma Discordissa, musicbusinessnetworking.com. Sivustolta löytyy sieltä sitten nämä seuraavat tapahtumat ja Discordin kautta voi tosiaan kuka tahansa sinne osallistua. Ja mä oon itse löytänyt sieltä yhteistyökumppaneita Australiasta, Lontoosta ja monesta muusta paikasta. Et se on ollut niin kuin mulle hyödyllinen juttu totta kai. Sit se on ollut ilo nähdä, kun siellä ihmiset löytää toisiaan ja aloittaa yhteistyön. Ja siis niin kuin, tämä oli niin kuin mun ratkaisu siihen, koska nuo niin kuin isot tapahtumat ei osannut tehdä sitä etähommaa oikein. Niin sitten oma pystyy. Niin justiin. Mitä sitten vinkkejä antaisit niin kuin tähän verkostoitumiseen? Koska olet puhunut myös siitä, että on niin kuin erityyppistä, että on sitten introvertti tai extrovertti, niin voi olla vähän erilaisia strategioita, miten sitä voi tehdä, sitä verkostoitumista. Joo. No siis kaikissa verkostoitumisissa se valmistautuminen on niin kuin ihan avainasemassa. Että ensinnäkin ajattelee sen niin kuin toisen ihmisen näkökulman siinä, että mitä sen tarvii tietää tästä asiasta ja mikä on sille tärkeää tavallaan sen oman menestyksen kannalta. Että mitä se yhteistyökumppani tarvii siihen, että hän voi menestyä tai se taho, jonka kanssa ollaan tekemisissä, että mitenkä sä voit olla hyödyksi heille, eikä niin päin, että mitenkä sä voisit itse hyötyä siitä yhteistyökumppanista. Koska silloin kun sä osaat sen esitellä, että mikä on sun hyöty ja mitä sä tuot siihen pöytään, niin sit se on niin kuin ihan eri tason keskustelu sitten ja se kiinnostaa sitä yhteistyökumppania niin kuin lähtökohtaisesti enemmän ja se niin kuin esittelee sen, että mitenkä helppoa sun kanssa on tehdä jatkossa hommia, jos sä osaat ajatella sitä niin kuin hänen näkökulmaansa paremmin, niin se alkaa siitä. Ja sitten totta kai pitää niin kuin tarkistaa tai niin kuin tutkia sitä, että ketä ne on ne tahot, eli se semmoinen niin kuin ihan vaan listaaminen, että mitä ne on ne yhteistyökumppanit, joita haluaisi omaan tiimiinsä tuoda. Että taustatyö, valmistautumiset, näkökulman vaihtaminen. No mikä sitten sulle on ollut sun musaviennissä parasta ja toisaalta sitten niitä haasteita ja millä tavalla haasteet sitten selätetään? No parasta on se, että se on aina ollut tosi mukava seikkailu. Et mä oon ulkomailla viettänyt monta viikkoa just tämän musaviennin parissa, niin se on aina niin kuin, se on tosi jännittävää ja kivaa. Ja niin kuin se, että tapaa uusia ihmisiä, niin se on totta kai tosi innostavaa. No tällaisille ekstrovertille niin kuin minä, niin se on tietysti niin kuin, silleen myöskin elämän sisältöä niin kuin tavata uusia ihmisiä ja mä innostun siitä. Mutta parasta siinä on justiin se, että alkaa tapahtua jotain, tehdään jotain kokeiluja, aloitetaan yhteistyötä ja silleen, että uudet ihmiset, uudet projektit, konkreettiset teot on tietysti parasta siinä. Ja sitten mitä haasteita siinä on, niin on se, että kun tapaa kymmeniä ja kenties satoja ihmisiä, niin se, että osaa tunnistaa ne tyypit, joiden kanssa haluaa tehdä lisää, ja sitten se, että se sitten oikeasti jatkuu johonkin konkreettiseen tekoon tai yhteistyöjuttuun, niin se on monesti haastavaa, kun niitä ihmisiä tulee niin paljon, niin sitten se osaa erottaa ne, että kenen kanssa kannattaa tehdä, ja sitten, että ylipäänsä siitä tulee jotain. Eli se jälkityö on niin kuin sit avainasemassa siinä, että siitä tulee yhtään mitään. On hirveän helppo jäädä siihen, että puhutaan siellä asioita, on hirveän mukavaa, mutta sitten jos ei sitä itse johda sitä tilannetta sen jälkeen, että mitä niin kuin nyt oikeasti tehdään, niin sitten se saattaa jäädä vähän niin kuin kesken se projekti. Juuri näin. No nyt tässä vaiheessa kiitokset Joona tästä haastatteluosiosta ja tavataan tuolla chatin puolella sitten vähän myöhemmin. Ja lähettäkää ihmeessä nyt jo kysymyksesi Joonalle. Ja
Me haastateltiin sitten myös musiikkialan asiantuntijoita ja seuraavaksi lähdetään katsomaan Jane Savagen ja Alma Erstin puheenvuorot ja kuullaan parhaat vinkit, että mistä se musavienti kannattaa aloittaa. My name is Jane Savage. I'm a PR who made something of a name in the 90s by accidentally inventing Britpop because I represented Suede, Pulp Elastica, Menswear, Spiritualized, The Verve, Jesus, Mary Chain and The Fall. I'm Alma Ernst and I live in Berlin and I've been running a booking agency for over 25 years and I'm working now as a senior agent at Little Big Music Agency. People often ask me what makes a great PR and I say think like a journalist. So I'll probably say the same to a band. Second guess a journalist, try and they've got so many other things they've got to fit into their lives. Netflix is now ever present, so to stop them watching Netflix, think like them. Try and do things that will make a journalist interested. I would say the recommendation is always start it within your local scene and bring that to an international attention. When it worked out for some people, it was always by having their own label or having their own club night, having something within their scene, and that comes abroad rather than you as a single artist. So unfortunately, you would need a group of people. Don't start to target the Berghain and start with fabric in London and think like, okay, if I don't make that, then I'm nothing. Just like try to be more realistic in what you could target. And be more integrated within your local scene is always. What you can do wrong is actually really bother people. Don't feel desperate and don't run around and don't go to backstages and try to meet the artists. That's wrong, I would say. Well, I think Tallinn Music Week is exceptional because it's a mix of live shows and conference stuff. So if a band comes here, I think they should definitely check out some of the conference stuff. I'm kind of anti-corporate in a way. I mean, I did an interview in the paper Posthumous where the headline was something I said was "Marketing killed the music industry." So you can become too obsessed with marketing, and I feel bad that bands have to turn up if they see an A&R person, or they have to turn up a meeting and they have an iPad and it says this is where we might sell records in Germany. I don't think that's necessary. I think a band should get on with the business of making music. I think again it's the community, meeting other people, and you are getting out of your own box. You are getting inspired by things, and I think it's very precious that cities, fund things like that, and you have the opportunity. Which here I had it with CO Pop last or 2 weeks ago in Cologne, where they actually they pay for agents to come and see their artists. I mean, it can't get better than this, like they make sure that everything is comfortable around you and you have, you look at the showcases from the artists from that city. So this is the benefit. Their ambition is very important. Their uniqueness, if they've got something to say, if they're also humble, and whether they can see a big picture for themselves. I think they're very important. I think, they can. The artist doesn't have to be established. He just has to resonate with the agency's music, and then be very special. And and there are always factors, a zeitgeist that you can be in, and then that's when you should go and pitch yourself. And that can be somebody that is not known to anyone, but you would meet those people, especially on conventions. A good place to go is always this kind of conventions rather than calling or mailing. That we have like festivals like CTM or Unsound or special festivals where all these people are and they go there, like industry people, and you have a better approach there. But don't be desperate again and don't bother them. Be yourselves. Write songs from the heart. What it is right from the heart, because these days it's a transparent culture. Everybody sees through everything, and you'll only be caught out later on down the line anyway. There's pointless saying be happy because so many bands are miserable and get on, but I'd say enjoy what you're doing. I know Finnish artists. It's Sasse, a freestyle man, and maybe contact him or Jimmy Teno. I don't know. Like some of them have just created a virtuosity around them, and so 3 tips would be.
look at yourself, profile yourself, like where is your potential, and don't feel bad about the things that don't work out for you, but bring the good things into your light, you know, and ignore the other stuff or imagine it different, you know. And the second tip would be research, really go into the networking, social media, and research the people that you would like to be in contact and direct message them. Why not? If you have a really good approach, do that. And the third thing that I would always say is go to these festivals, really. Try to be part of the globalization where everybody meets everybody, and it doesn't matter if you're Finnish or from Estonia or somewhere. Well, my company used to be called Savage Invest. It's now just Jane Savage, which is SAVIDGE. Maybe contact me through Instagram. I'm there at Jane_Savage, SAVIDGE, and I'll always get back to everybody, and I'll always listen to the music. Ja viime viikolla haastattelin meidän seuraavan artistivieraan eli Andrea Brosion ennakkoon. Eli mennään katsomaan nyt videolta Andrean ajatuksia musiikkiviennistä. Ja Andrea on tällä hetkellä jo chatissa paikalla, eli voit jo lähettää hänelle myös kysymyksiä. Next we're going to have our next artist joining us, and he's Andrea Brosio. You have won Voice All Stars competition last fall, and it is so nice that you can join us now. Thank you. Andrea, you have gained success here in Finland, but what about going to international markets? How did you start it? Well, it's been great to have those experiences here in Finland for sure. Of course, it's a small country, many say so, and the markets internationally it's wider, and we have started with other than trying to promote ourselves through the internet, which is the easiest way. We had the chance to go for a tour abroad in UK. It was very, very nice. It was great. What is the best part of getting more international? Someone could say, okay, the bigger audience or more places where to go and perform, but for myself, I would say on a personal level, really the experience of the challenge of really taking to a different game court. That's what has been given more benefits on a professional level. And what do you think what has been the best part that you have enjoyed in music export? Has it been the touring or? Definitely, yeah. For me, it's performing. It's maybe the main part of making music. Of course, I write songs and I love to work with them, rehearse them and arrange them. But actually, when you do get to perform them in front of someone else, it's the best feeling for what's my opinion. Definitely so. Surely there are always challenges, and it requires much more work, like when you're, going abroad. But what do you think, what is the most challenging matter in the process of getting your music heard? I think that most challenging is really the huge amount of competition, and it's like, sort of following the same dreams all together. It's like, I don't know, the gold quest in the far west or something like that. So it's really a fierce competition, definitely. And I believe that in order to stand out of all these participants in this quest, it's to do what you can do best and do it as good as you can. Because if you fake it, you can see it, I think audience feels that in some way. So if you try to aim for what's more popular or what's to be liked the most, and if you are not that way yourself, I think it's not gonna work really. What tips would you give? Where should one start when wanting to enter the international music market? What should they do first? There could be different approaches. You can go directly abroad. That could be a way. Though, of course, it takes much more time and money, even though it's surely the best thing to do. Nowadays, it's really everything in the internet, and promoting yourself that way. I think you can do it all by reaching out to those services or firms that they can just trying to get your music a little bit more out
in different areas like internationally. Maybe the easiest step would be first to do that. What is your next step to the international markets? Like, what is your band or you as an artist, what you're gonna do? I think it's always good to have materials that you can release quite frequently. So our next step is really to just record as much as we can, so you have songs ready to send, and then if you are able to have one song each couple of months, 3 months, 2 months, then you're constantly there, it's constantly new. And of course, for people as me who are a little bit nostalgic of these albums or LP players, it's nice to make a whole album and record it whole and make the CD and make the art cover and everything like that. It's great, but you also have to play a little bit by the rules, and nowadays it's more about those singles. So our next step is to record more and to have material ready to release. Thank you so much for this interview, Andrea, and just wishing you loads of success in the music market, and that the whole world can hear your music, and all the very best. So thank you so much. Thank you. Thanks. Ja ennen kuin siirrytään chat-osioon, niin haluan kiittää jo tässä vaiheessa haastattelusta kaikkia meidän ihania vieraita, eli Katariinaa, Joonaa, Eepi ja Andreaa. Ja kiitos tietenkin kuuluu myös teille, hyvät katsojat, keille tätä TE-liveä tehdään. Ja jos olet kiinnostunut tästä kansainvälistymisestä ja haluat lisätietoa, niin kannattaa tosiaan olla yhteydessä Music Finlandiin. Ja yhteystiedot löytyy sieltä meidän chatista. Ja hyödynnä nyt tämä loistava tilaisuus ja kysy Katarinalta, Eepiltä, Joonalta ja Andrealta käytännön vinkkejä siellä chatin puolella. Ja seuraava musiikkivientiin liittyvä TE-live-lähetys on sitten lokakuussa. Ja voit esittää sinnekin jo toiveita nyt, mitä haluaisit sitten käsiteltävän siellä. Ja voit katsoa tämän lähetyksen tallenteena TE-live Häme YouTube-kanavaltamme ja tulevat lähetykset puolestaan löydät osoitteessa te-live.fi. Ja oikein kivaa päivän jatkoa ja inspiraation tuulia musa vientiin. Ja nähdään nyt sitten seuraavaksi siellä chat-jatkoilla. Moi moi!